herrat, aloitetaan lehdistötilaisuus. Ensimmäiseksi onnittelut Jyrki Aholle Bluesin erinomaisesta esityksestä. Sinnikäs, tunnollinen puolustaminen oli tänään Saipalle ylivoimainen este. Niin, no tasainen pelihän tuo oli ja kyllä näki, että molemmilla oli vähän käynnistymisvaikeuksia tähän peliin. Että ensimmäinen erä oli kuitenkin kohtuu tasainen, jos ajatellaan maalipaikkojen valossa. Ja toisessa erässä me oikeastaan sytyttiin siihen pelaamiseen siinä toisen erän lopussa. Ja siinä tuli vähän semmoinen meille huono pätkä, niin se antoi meille, kun selvittiin siitä, niin antoi energiaa. Sitten tietysti pitää olla tyytyväinen tuohon pelin nousujohteisuuteen, että tuo kolmas erä oli meidän kyllä paras erä, enkä tarkoita pelkästään sitten niin kuin maaleja, vaan muutenkin se pelaaminen oli niin kuin oikealla tavalla kärsivällistä. Että se kärsivällisyys meillä tänään oli kuitenkin, että vaikka hommat ei aina sujunut niin kuin piti, niin tehtiin niitä asioita kuitenkin ja pyrittiin parantaa koko ajan. Ja se toi tänään tulosta, että nuo 5-0 numerothan ei ihan kerrokaan sitä koko totuutta, että sitten tuo Huhtalan rankkari, vastustaja jo lähti niin kuin ajaa takaa 2-0, niin siitä tuli se rankkari ja siitä sitten taas tuli maali, että sitten se loppu oli vähän niin kuin viimeiset maalit vähän niin kuin kosmetiikkaa. Pekka, joku sanoi tuossa, että elämme synkkiä aikoja, mutta ei varmaan pian ottaa plussilta tätä voittoa pois. Että tila ei ollut maalilla, maalintekopaikkoja ei käytännössä voi sanoa ei yhtään. Vai miten kommentoit? No just näin, Bluesi puolusti meidät kyllä, ettei me niinku päästy sinne. Vaikka tavallaan joitakin vaiheita näinesti hallittiin ja ihan ok, tavallaan oli liikettä alussa ja näin poispäin. Mutta ei päästy sinne, että kyllä se tietysti verrattuna syksyyn, mitä tuolla puhuttiin kopissa, näkyy siinä, että ei sinne. Syksyllä oli pelien jälkeen aika paljon jääpussia käytössä, niin ei ole tässä joulun jälkeen hirveästi ollut. Että kyllä se vaatii vaan sinne mennä rohkeutta ja kovuutta ja tahtoo, että niin vaan tyydytään siihen, että näperellään siellä kulmissa ja ei hidasta, kun saadaan kiekko joskus viivaan, niin sieltä ei tule laukausta, ei tule painetta sinne maalille, että kyllä se niin ongelma siinä hyökkäyspelissä tällä hetkellä se on. Sitten tavallaan suorissa hyökkäyksissäkin meidän se vauhti hidastuu sinisen jälkeen, kun se pitäisi kiihtyä kohti maalia, niin me ruvetaan hidastelemaan ja katselemaan ja eikä siinäkään löydy niitä raan työntekijöitä sinne maalille ja että saataisiin niinku suorista hyökkäyksistä painetta maalille. Et mistä esimerkiksi Bluesi teki se 1-0 maalin tänään ja toisen maalin just viivasta ja maali eteen, niin sellaisia maaleja me tarvitaan. Niin, Andy Bernardin kannalta ei tietysti ollut mukava. Kaksi ensimmäistä oikeastaan ratkaisevat maalithan tuli maali eteen heitetty kiekko, joka jäi siivoamatta. Joo, siinä oli ensimmäinen tilannekin tasolla. Meillä kuitenkin 4-3 ylivoima siinä maalissa, mutta huono merkkaus ja Bluesin kaveri pääsi siitä iskemään maaliista. Oli ahnaampi, halukkaampi tulla siihen kiekolle. Oliko tuossa kuitenkin vähän semmoista niinku yliyrittämistä, kun ajatellaan jotain kulmapeliä sillä lailla, että kaverit katteli jopa niin, että kummat puolet me ei nyt mene, mikä pitäisi olla semmoinen automaatio, että se olisi jouhevaa se pelaaminen, vai mistä semmoinen niinku ajatuksen ja ajoituksen puuttuminen johtuu? No kyllä meillä vähän sekin, että ehkä se yliyrittämistä oli sitten kuitenkin, että meillä niinku liian tavallaan kolme äijääkin oli vähän liian lähellä, siellä pelattiin liian suppuun sit sinne ja olisi pitänyt se, kun sitä puhuttiin, se kolmannen pitäisi levittää sitä peliä tähän vähän tilaa sinne kahdelle muulle, se oli vähän tahto mennä siihen sitten ja jokainen vuorotelee ja kierti maalia ja ympyrää ja näin poispäin, että ei niin kuin ollut se siinä semmoinen ajoitus ja nälkä kunnossa. Mutta edelleenkin, ei kyllä kaverikaan antanut paljon tilaa. No ei antanut kyllä, että hienosti, tosi hyvin puolusti ja kurialaisesti ja ei sillä paljon ilmasta tilaa kyllä ollut. Kysymyksiä, kommentteja? Martikainen, STT. Jyrki Aholle. Oliko tämä Bluesin puolustuspelaaminen näin tehokkaana, niin oliko tämä malli Aho vai oliko tämä erityisesti Saipaa vastaan ajatellut? Kyllä tämä malli ja Blues. Että jääkiekossa pitää puolustaa ja hyökätä. Silloin voi tulla maaleja ja sitten vastustajalle ei tule maaleja. Että kyllä se on Bluesi, mikä tuolla pelaa. Lisää kysymyksiä, kommentteja. Jos ei, niin hyvä perjantaina jatkoa ja hyvä kotimatkaa Espoossa. Kiitos. Ei muuta kuin vuoden jälkeen.